711 tavua. Joo, no siis onhan se tuloksena omasta mielestä vähän liian heikko, koska se maailmanennätys on vähän liian kaukana, mutta itse en osaa espanjaa, niin ei pysty puhumaan vielä nopeammin. Niin suomen kieleen ei ehkä taivu niin No hyvin. ei ehkä ihan samalla tavalla. Ja sitten kun ne on ihan pienestä asti oppinut puhumaan espanjaa, mikä on kielenä semmonen tosi nopea muutenkin, niin jos katsoo vaikka jotain Serranon perhettä tai jotain vastaavaa, niin ne puhuu semmoista kyytiä, ettei pysy mukana. Itehän en katso tietenkään. Mestari, ole hyvä. Ei muuta kuin sanat laulamaan. Kiitos. N-Y-T. Nyt. Koitapa samalla tavalla tavata satana pakana, kannattaa pakata kammata raveta lavalta todella nopeita, muuten mä tulen taas opettaa tapoja lapata 100 ja 1000 sanoja, navata naaman, nuhota rebellinen ja metellin avulla saavutan aseman, joka sataa kuulla monikin tivata pekitä, lopeta lavalla vasarakedessä pelistä kamalla ja vetämiset, ja samalla tavalla lapata sanaa tavaratapani mukava tahilla kukavalla viso mukana tapita silloin kun livenä lavalla rupata fanittaa saman tien ja humalle tilassa luvata tilata levyä vaikka vielä luvassa vihava sitä kun pihalta pitää mun livata salaman nopeille jaloilla, mutta ne saattavat tivata lisää rupeinen vihamaan, jos en nakata sikana tavara pikana kannata kinna tavarata vinää pelata himmansa makaa vihamaan samalla meikata vaikka panna naamassa jotakin satana paha ja katana kädessä hakata vähintään vakava naamasi kunnolla kasää ravata palavan talosi pihalle valita vasikata navatella lapissa kehottaa napina naamuja pysymään levossa hengitä syvä ja lopeta. Tollanen muuten mä tulen sun ovelle latelle sekä kun sut teholla mukava sekopeta halaa soperavalla nopealla tavalla opeta samalla tavattomalla lavalla tyylillä vetävällä hana saatana pitämään naamassa kiinni ja kiinni lipitä vakapatin lisää ikinä mikä se kannata vikisesi kiitä valova tommonen kitinä lopeta musiikkitekosi paina mieleen sypeä samani teille ainakaan hypitä muuten me tähän väitää vesuri naama ja källe työnnetään sinut kaveripiirisikin pitää menemään lipitä enemmänkin niin se häpäinen musiikko kuvatuskampanjan naama ja pitää se lupaus lopeta räpelyt tänne jo millelle jumalaisnaankin takana piedessä sallasavasetä räpeätä nämä pelätä lähinnä läpällä äläkä me kätä tavava salama tavalla kannata vahata kanava silmätaukin niin mene se perille meikä se nopea tavuja eniten näkynyt tällä mä lopetan tähän nyt. 57-18. Oho. Huhhuh. Helposti. Vähän ehkä muutama sana siellä välissä saattoi mennä puurona, mutta se nyt annettakoon anteeksi. No annetaan ehdottomasti. Huhhuh. Aivan loistava ennätys. Sopii tulla yrittää rikkoa. Näinpä. Kiitokset. Kiitos. Sypeän samani teille ei ainakaan hypitä, muuten me tähän väitään versuri naama ja källe työnnetään sinut kaveripiirisikin pitää menemään lipitä enemmänkin, niin se häpäinen musiikko kuvatuskampanjan naama ja pitää se lupaus lopeta räpelyt tänne jo millelle jumalaisnaankin takana piedessä. Sallasavasetä räpelyt.